Tervetuloa taas kaikille katsojille, nyt taas uudessa Viitevis-jaksossa. Ja mitäpäs otan tästä hiukan timantteja ja mimichaittia. Mennään craftauspyörälle. Tungetaan tähän mimichaittia ja me saadaan 2 timanttia. Noin, nyt meillä on 4 timanttia. Näin saa mimichaitista hyötyä. Copy all the things. Nyt voin tehdä timanttipikaksen. Koska minä tarvitsen obsidiaania in the future. Niin, mä tein tässä jaksoilla sitä hiukan researchia. Noi 2. Advanced note tapping ja note perseverance. Tätä mä nappaan sitä niitä tavaroita paremman nodeista ja tämä parantaa, että sinne jää vähintään 1. Sitten mä myös suoritin Googles of Revealing, koska se on hyvin kätevä. Voisi itse asiassa tehdä sen saman tien. Eli 2 lasia. 6 kultaa. Pari tommosta. Sitten tästä vielä pari nahkaa. Elikkä aluks ne kuukkelisetit. Menikö se väärinpäin? Totta kai se meni, koska olen minä. Sanotaan tätä äkkiä. Because why not? Tehdään noin. Tai se väärä paikka, missä toi craftataan. Ja mulla ei ole tarpeeksi rompetta tässä. Perhana! Hyvä pointti muuten, että jotkut tappaa hirviöitä, ne pudottaa tommosia kimaltelevia palloja. Ne lisää tähän meidän sauvaa myös tätä aspektia, josta pitää sitten pari zombia. Noin. Katso näitä lukuja, ne voi nousta. Mutta kun noi on semmoista, että meillä on, niin ne ei noussa, mutta joka tapauksessa. Usual thing to know. Nyt löytyy jännä noori. Löydettiin unstable. Unstable on sinänsä jänniä noideja, nimittäin kuulemma ne vaihtaa osittain niiden aspekteja. Tässä ensin kun mä nyt... Mulla puuttuu vielä yksi aspekti tyyppi, mutta puuttuu Ignis. Toivotaan sulla se joku, minkä sanotaan, meto. Ei, toi. Still searching. Mä kävin sitten täällä teintialueella. Outs. Tänne on syntynyt jo tämmösiäkin. Taintspore. Älä mennä tän lähelle, koska ne... Niissä on pieni yllätys sisällä. Älkää menkö lähelle. Ei vieläkään ole yhtä semmoista Ignis-noodia. Mä katsoin, että jos täällä olisi ollut yhtään noodia, mutta... Ei. Voi pojat, mikäs täältä löytyy? Nyt löytyy jotakin jännää. Nyt löytyy jännää. Nyt löytyy jo ännää. Nyt löytyy jännää. Journal. Löydettiin tämmönen Roguelike Dungeon modin tämmönen juttu. Forced out of our own base, monster. Roguelike Dungeons. Tää on mahtava paikka. Uskokaa pois, täällä on ihan mahtavaa luuttia. Täällä on se ihan hillitöntä rompetta. Elikkä... Vähän juonen muutos. Nyt ei uskokaa pois, täällä on ihan hillitöntä tavaraa. Ja paljon hirviöitä. Ei mennä syvälle. Täältä löytää paljon luuttia. On saatava nähdä sitä. Saan kivoja aspekteja.
Some nice aspects indeed. Täällä oli tämmönen jukeboxi. Täällä on arkku, missä on kaikkia krääsää. Tää vähintään vaan muuten näytä sitä. Tuonne pois. Napataan noin soihdut paperi. Meillä on nyt siinä meniä. Napataan toikin musiikille. Tän mä sain hyödyntä. Creeperi. Lakki. Redstone lämpi. Mulla on sen verran vähän. Redstone, niin napataan tuo. Kannattaa näin, koska näissä on yleensä hyviä aspekteja. Yes, yes. Näitä muuten kannattaa skannata, koska kattakaa kuinka paljon aspekteja näissä on. Noita kannattaa aina skannata, kun tommosen löytää. Those are awesome. Black stained clay. Nothing can be learned from this. That's some creepy ass sounds. Gray. Paljon aspektia. Vines. Mulla on lapia. Otan tosta jotakin hyödyllisiä. Rompetta. Se on kakku. Tästä päästäis syvemmälle. Sillä on vaarallista. Joten ei mennä sinne. Kysää. Tää juuks! No, ei oo kyllä mitään hirveitä, mutta... Joo. Cake. Oho! Siinä on tosi paljon aspekteja. Brown. Saturation. Antaisko toi mulle niinku ruokaa? Good for lengthening potions. Napataanpa toi, koska toi voi olla vähän mielenkiintoinen. Very nice. Tältä ensimmäisessä kerrassa saa kaikkea tätä paljon rompetta. Täällä on yksi sellainen huone, mitä mä oikein etsin. Eli ihan niinku tosissaan, että sen mä haluan. Miksi tässä on... Cobblestone. Asti vetelee syvemmille tasoille. Joo. Mun se yhden huoneen etsiä täältä. Green. Harmaa myrkkypoisoneita. Tästä läpi. Mikä tuo on? Mikä tuo on? Mikä hito tuo on? Mikä hito tuo on? Se on Cinder. Do not like. Mitä se antaa mulle? Voiko se lentää? Ei. Mikä on toi oli ja mistä toi tuli? Oli tommonen tuliörkki. Ja me ei olla missäkään Netherissä. Interesting. Olisiko se huone nyt sitten tuolla? Onko mä nyt käydä tän kokonaan läpi? Mä oon se yhden huoneen. Ehkä se on olla alempana. Käypäs vielä siellä. Koska mä haluan sen huoneen, se on niin paljon hyvää rompetta. Ehkä se olisi täällä se huone, mitä mä etsin. Se on kirjoja. Paljon koko niittoa. Lisko siellä. Sitten meni mun ase. Kirves. Ai, noin myrkyttää. I do not like. Ja mikäkään nyt toi on? Toi on niin lupaava.
Steelbootsit. Onko ne paremmat kuin nää? Ei nää eroa, mutta... korjattu. Mikäs tää on? Jotain paljon rompetta. Älä räjähdä. Räjähti se. Potioneita. Mut no, juurampa tuo. Ei kun näissä kannataan näin, näissä oli saa hyviä aspekteja. Jep. Instant health potion. Noin. Heitetään toikin. Tois lisää. Potion of harming. Instant health kakkonen. Joo, se näin mä otan mieleeni, koska mun redstone mä tarvitsen sen verran. Jäsi jäällä. Tossa joku tommonen. Pimeää tuli. Ja räjähdyksiä. Ja tossa on uuni. There's an oven. Or a furnace. Tässä on paljon netherkuortsia. Nice. Ja täällä on knockback. Bottle of enchanting. Nähä ne voi aina ottaa. Knockback kakkona ei oo niin hyödyntä. Täällä on. Täällä on jotakin niinku tyli. Mutu lapio. Uunissa on meille hiiltä. Itse asiassa. Mä rupeen sulattamaan hiiltä. Tuo mikä rikki, niin ei oteta sitä mukaan. Graphite bar. Hue hue. Om nom. Tuo on haste kristalli. Lisää bookshelves. Sitten annan tää lapia. Nice. Toivon, että se huone, mitä mä täällä etin, niin se on vielä tässä versiossa. Sieltä on ne päivittynyt. Vai mahtako se olla liian OP? Mennäänpäs vielä syvemmälle. Tää alkoi olla vähän vaarallista. Mä veikkaan, että se huone on ehkä poistettu, kun se huone oli liian OP. On spammereita. Ei liikata niitä, koska niitä voi käyttää tulevaisuudessa. Tässä päälle ehkä siis vielä syvemmälle. No, thank you, valkoinen kristalli. En muista, mitä se teki. Joo, tää alkaa olla vähän vaarallinen kerros. Tuolla on creeperin spammeri. Au, se oli ansa! Sinne meni. Liian paha. Mutta joo, mennään takas, koska tää alkaa olla vähän liian vaarallinen. Kerros, kun tää on spannereita ja mulla on vaan toi mun akse. Mun näköjään kypäräkin meni rikki. Niin nää. Palataan tänne joskus. I'll return! Jotakin. Löytyi tämmönen. Oikeastaan vaan puoli tuntia etsin jo yhtä ainutta tulinauria. Olisiko tässä yhtään tulta? Ei. Mutta täällä on paljon uutta rompetta. Joo, on neljästä monen Staff of Tavern ja vähän netherkuortsia. Nice. Ei oikeesti näitte. Yhden ainoan tulinaurin löytäminen ei voi kestä yli puolta tuntia. On tällä varmaan seikkailka kuinka kauan. Ettien yhtä ainuta noudia, missä olisi tulta. Ei oo hitko, yksi ainut tarvitun tulta. Tulta munille, saatana. Noniin, vihdoin! Varmaan oikeesti puoli tuntia.
Etsin tulinoodia. Vihdoinkin löyty. Ei, että tuossa kesti ihan naurettavan kauan. Vihdoinkin löysin tulinoodi. Vihdoin. Kesti ihan naurettavan kauan. Kesti ihan naurettavan kauan. Yhden vitun tulinoodin löytämiseksi. Nähdään sitten kotona. Nyt voidaan craftata ne kuukkelit. Tosta. Noin. Goggles of Revealing antaa meille myös vähän 5 dismanttia. Nyt nähdään sitten paremmin tämä maailma. Ne vetää varmaan nodejakin hiukan helpommin kuin tämmöisellä jutulla. Vetää varmaan paljon paremmin nodeja. Vielä olisi aikaa, mutta mä voin käydä tässä välissä vähän mainaamassa. Niin, we will be right back. Nyt mainataan. Dudii, nyt on 20 obsidiaania. Ja lisää näitä kristalleja, mitä mä haluan. Voisimme tehdä nyt 3 lumouskristallia. And that's pretty awesome. Joo, elikkä. Ensinnäkin me tehdään portaali. Helvettiin. Tavataanpa täältä nämä flintit. Tuonne kaikki ja sitten... Pop ja pop. Flint and steel. Meidän tänne vähän kalmastun, kun mä oon portaali. Vaikka jonnekin tänne. Tähän. Because why not? Ja hevonen sitten vähän poispäin. Sinne päin. Sitten tosta. Noin. Ja... Tyttyy! Niin voidaan käydä mennä. Helvettiin, jo opitaan tärkeä taito. Turururu. Downloading terrain. Huono paikka. Ehkä. Mikäs mä nyt tässä sit suosti sit oikein pääsen, mulla ei palika tässä yhtään. Pitää alkaa takaisin. Perhana mikä paikka. Elikkä... Cobblestoneit. Älinkö paitsi sitä mennä silleen? Joo, se on tosta. Anna ne palikat nyt siihen. Noi, kiitos. Vihdoin. Ettäpä se oli vaikeeta. No, toi taakse kiinni. Tommonen, ettei vaan mennä vahingossa yli. Niin nyt me ainakin pitäis... Voi nyt lentää lepakkona. Mä voin lentää. And that's pretty goddamn awesome. Mä opettiin ne Tempestas. Tää on kaikkia uusia jännää. Kaikkia uusia jänniä asioita. Nyt mä haluan tehdä myös yhden toisenkin asian. Mennään myös takaisin. Kyllä me voidaan olla... Tälleen... Mikä vittu? Mikä vittu se oli? Se vaan katosi yhtäkkiä. Se oli portaalista. Anna näitä. Darkling. Oh man. Oh man.
Mutta joo, kerran täällä päätteittämme tämmösen jännän paikkaa. Mutta on ainakin me voidaan nyt liikkua nopeammin, kun me voidaan lentää lepakkona. En tiedä miksi mut heittää 100 metriä poispäin tosta. Tuosta portaalista. Mikä siinä on vielä? En ymmärrä. Mulla on tää yhden toisinkin asia. Mä käytän nää meidän vimpat mimichaitit. Tehdään enksan tos pöytä. Ei vielä ei riitä. Ei juma. Ei jumpe, ei riitä. Pitää äkkiä netheristä lisää mimitsaittia. Sekin päätä mennä sinne helvettiin. Pereet tulemassa. Koska täälläkin nimittäin spamunaa mimitsaittia. Nether orena. Näin. Nyt mä oon takaisin kotia taas. Tekemään enksantauspöytä. Ja se on oikeesti niin tärkein jälkeen. Tulee koko ajan. Oh my god, flying is such awesomeness. Awesomeness overload. Oh, väärä suunta. Voi vittu. Lennä sinä 5 sekuntia, vaan niinku hetkonen väärä suunta. Aha, ja. Home. More diamonds. Noin. 2, 4. Auk. 2 damn zombies. Ja mehän ei tietenkään voi nukkua morfissa. Nyt voidaan nukkua. Tyn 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 tyn. Elikkä, laitetaan sille tonnettain kirja. Kaikki, jotka on Minecraftia tietää, miten enksanttaspöytä tehdään. Tunketaan vaikka tänne taakse tuohon. Skannataan. Koska siinä on paljon kivoja aspekteja. Sitten tehdään tonneittain kirjahyllyjä. Toisin sanottuna 15. Tän takia mä nappasin niistä kylistä noi kirjat. Ois ollut hirveä lehmien teurastuskausi. Jos en ois. Noin! Nää tää ihan kosmettisien syytten takia tää pikku muutos. Tänsta moi. Oho. Noin. Tuohon ja tuohon. Nyt lumotan tämä. Mä en sitä miksaan. Vaikka toi. Se on joku hyvä efficiency ja unbreaking. Joo, ihan kiva pikki. Perus. Mutta nyt, kun meillä on lumouspöytä, tungetaan nää käyttöön. Mutta se tehdään sitten ensi jaksossa. Joten, tosin nautitte, nähdään seuraavassa. Mörö.